Mä oon Noora. Ja te pääsette nyt tutustumaan kartturin hommiin, eli mitä kartturi tekee kilpailussa ja myös aika paljon ennen sitä kisaa. Tervetuloa matkaan! Mulla oikeastaan valmistautuminen alkaa siitä, että mä tutustun kilpailijaohjeeseen ja sääntöihin, ja niiden pohjalta mä teen sitten oman kisapläänin. Eli siinä on ohjeistus sekä kuskeille että huollolle, milloin ollaan missä majoitutaan, milloin tankataan, siellä on polttoainelaskelmat ja kaikki tärkeä tieto yhteenvetona yhdessä nivaskassa. Vasen helppo jatkuu hyppy. Ensimmäiset pätkät on nuotitettu. Sitten pidetään lounaspaussi ja sen jälkeen lähdetään taas takas reitille. Oikein helppo ja vasen jatkuu oikein. Aloita oikein helppo lyhyt. No niin, pätkät on saatu paperille. Ja mulla alkaa sitten iltahommat. Elikkä mulla on kaikki nuotit kirjoitettuna. Ja nyt mä fiksailen ne sitten vielä puhtaaksi, jos siellä on jotain. Tai kun siellä on korjattavaa. Ja sitten mä katson vielä videolta kaikki pätkät läpi. Ihan muistivirkistämiseksi, mutta katon, jos siellä on jotain korjauksia ja katon, että kaikki on kondiksessa, niin tässä vierähtää mulla sitten muutama tunti. Se olisi lauantai, eli kisapäivä, ja nyt ollaan katsastukseen matkalla. Jonnutellaan tässä justiinsa, että päästäisiin tuonne katsastushalliin. Auto katsastettu ja ihan kohta lähdetään reitille. Vasen täys, lyhyt sata. Vasen helppo, pitkä kirraa eriksi. Heti kolme pätkää ajettu ja kolme joo. Vielä jäljellä. Nyt on huoltotauko. Täällä evästä naamariin. Vasen helppo plus lyhyt, jatkuu oikee täys viis. Aina ei voi onnistua, ei edes joka kerta.